Meillä EKAMissa on merkityksellinen yhteinen tehtävä. Edistämme alueemme kilpailukykyä, elinvoimaa, hyvinvointia ja työllisyyttä kouluttamalla ja valmentamalla ammattiosaajia muuttuvan yhteiskunnan ja työelämän tarpeisiin. Järjestämme ammatillista koulutusta, työllisyys- ja valmennuspalveluja sekä yrityspalveluita työnantajille. Tarjonnastamme löytyy myös tutkintokoulutukseen valmentavan koulutuksen, työvoimakoulutuksen ja koulutusviennin palvelut sekä aktiivista kehittämis- ja innovaatiotoimintaa. EKAMista löytyy yli 20 eri koulutusalaa ja yli 60 eri tutkintoa. Meillä voit suorittaa myös tutkinnon osia sekä pienempiä opintokokonaisuuksia. Voit opiskella tai valmentautua joustavasti juuri sinun tahtiisi erilaisissa monipuolisissa oppimisympäristöissä. EKAMin yrityspalveluista löytyy kattavat työelämän palvelut yhden luukun periaatteella. Tarjoamme pätevyys- ja täydennyskoulutusta sekä valmennuksia ammattitaidon lisäämiseksi ja syventämiseksi. Järjestämme oppisopimuskoulutusta koko tutkintojärjestelmän kattavasti yhteistyöverkostomme kanssa. Teemme tiivistä kumppanuustasoista yhteistyötä työnantajien kanssa. Työelämäyhteistyö tukee työelämälähtöistä oppimista, opiskelijoiden ja valmennettavien työllistymistä sekä luo edellytykset työnantajien osaamistarpeisiin vastaamiseen. Laadimme opiskelijalle henkilökohtaisen osaamisen kehittämisen suunnitelman, jossa opiskelupolku laaditaan juuri sopivaksi opiskelijan tarpeisiin. Varmistamme yhdessä, että opiskelija saa opiskeluun tarvittavan tuen ja sopivan aikataulun. Työelämässä oppiminen on tärkeä osa opiskelua. Meillä voi opiskella myös oppisopimuksella ja työskennellä samalla alan yrityksessä. Ammatillisiin opintoihin voi yhdistää lukio-opintoja, urheiluopintoja ja vaikkapa yrittäjyysopintoja. Opiskelu EKAMissa sisältää lähiopetusta, työelämässä toimimista ja verkko-opintoja. Saat itse edetä sopivaasi tahtiin ja pääset miettimään sinulle sopivia harjoittelupaikkoja. Meillä toimii rannikkopajat, jotka toteuttaa työllisyys- ja valmennuspalveluja, työpajatoimintaa ja etsivää nuorisotyötä. Monipuolisilla valmennuksillamme nuoret saavat työkokemusta, osaamista, mielekästä tekemistä sekä yksilöllistä tukea arkeen ja tulevaisuuden suunnitteluun. Olemme yksi Etelä-Kymenlaakson suurimmista työnantajista. Panostamme henkilöstömme hyvinvointiin sekä toimintamme asiakaslähtöisyyteen ja laatuun. Kehitämme toimintaamme yhdessä asiakkaidemme, työelämän ja sidosryhmien kanssa, noudattaen kestävän tulevaisuuden periaatteita ja ympäristövastuuta. Panostamme jatkuvasti turvallisuuteen, tarjoten terveelliset ja turvalliset olosuhteet opiskeluun, valmentautumiseen ja työhön. Yhteisillä toimintaperiaatteilla teemme EKAMista laadukkaamman ja vastuullisemman työpaikan, oppimisympäristön ja yhteistyökumppanin. Tervetuloa tulevaisuuden tekijäksi. Onnistumme yhdessä. EKAMI, tekijöiden tekijä.